Kiekossa. Salo saako kaivettua? Menee hankalaa paikkaa Helinille ja Helin tällä. Näin on. 4-3 peli. 16-50. Haudanlampi katsoo. Alaspäin kiipeli. Ei yhtään huomaa tätä ja siinä on nyt kainulaisilla avauspaikka ja heti iskee vieras joukkue, kun kotijoukkueen puolustus on aivan unessa. Rasmus Kainulainen kauden 22. maalia. Näin Koovelle pallo. Saloma ei pääse nousuun. 2-1 Vepselle. Ahiko, nyt nautitaan! Nyt nautitaan oikein savolaisittain. Vepseläinen pelaa pallon vielä. Aleksi Ahokkaalle ja Ahokas pääsee.